Että halloo. Se on semmonen homma, että haloo. Tänne on tulossa Kiksutin Kiki. Kiki kalkkuna, Kiki Kiksutin, mikä ikinä nyt haluakaan olla. Tullut tänne nyt juontamaan, kuulkaas. Niin. Ihana homma, kun sinä olet tällainen pieni totti täällä. Mä aina näytän niin pieneltä kaikkien muiden jälkeen. Koska kukaan ei ikinä laita mulle tätä kameraa tänne valmiiksi. Varmaan tää on näin tämmönen... Mikä tää on meidän peli, Marianne? Meillä on täällä ollut naisia tämän koko pelisarjan hommana ajan. Ja täältä täytyy löytää yksi eroavaisuus tuosta vasaroivasta naisesta, mikä on öljytty. Tai sitten hän on lirittänyt jotain muuta sieltä. Ja siellä on tuollainen mötikkä. Okei, siis eli onko tän illan teema vähän niinku naiset? Kyllä naiset ovat. Täällä on ollut tummaa ja blondia, mutta Kiki, löydä se vastaus tänne. Joo, mä yritän. Ei mitään. Moi. Hyviä taukoja vaan sulle. Tätä kameraa kyllä vissiin pitäisi saada vähän alaspäin. Mut hei, moikka kaikille! Mä oon tosiaan Kiki ja mä oon täällä juontamassa Mariannen kanssa teille koko yön. Nyt mä en kyllä... No niin, elikkä siis mä oon tosissaan just äsken tullut tänne, että mulla ei oo hajuakaan mikä tää peli on ja tää on kyllä aika vaikee. Tosi vaikee. Mä en tiedä yhtään mikäköhän tähän voisi olla nyt oikea vastaus tähän meidän ruudutehtävään, koska... Joo, tää on ihan mahtava. Tää on. Tässä meidän uusi pelipaikkamme löytyy tästä. Missäköhän se eroavaisuus tähän meidän tehtävään voi olla? Missäköhän ikinä se onkaan, niin yrittäkää tää ratkaista mulle. Tässä on 600 €. Mieletön summa rahaa. Mulla ei ole kyllä minkäännäköistä ideaa, missä se eroavaisuus tässä meidän tehtävässä voi olla. Jos sulla on, ota se puhelin käteen ja soita tähän meidän ruudussa näkyvään numeroon, eli 070093110 ja tee sinne se paras aika, tuu antaa se vastaus, mä annan sulle 600 €, eli tosi hyvä diili, ihan mahtava diili. Missä se voi olla tässä meidän tehtävässä? Voi, katsos poikaa kuule, kun täällä tän minun työystäväni kanssa kuule tässä lämpöjä vähän. Ei! Ei! No niin, täällä me palataan taas back to basics. Täällä me ollaan... Please. Tää on tosi hauska. You got to be kidding me oikeesti. Yritetäänhän nyt löytää täältä meille yksi eroavaisuus tästä meidän kuvasta. Aivan kamala tää
tää meidän Marianne täällä säikyttelee porukkaa tuossa studion ulkopuolella niin paljon, että mäkin jopa säikään. Huhhuh. Muutujan tuli punaiseksi myöskin. Mutta hyvä, että on tässä suorassa lähetyksessä säikähtämässä. Toivottavasti kukaan ei saanut tuota nauhalle. Niin. Ai. Yrittäkää löytää mulle yksi eroavaisuus tästä kuvasta. Siellä on öljytty muija. Siellä on jotakin vasaraa ainakin näkyy. Kuka tänne tuli? Yes. Ai jaha. Se on minun kelloni. Kyllä täällä kello Kato saa mun karvaset jalat. Kyllä täällä kello saa Karvaiset jalat on täällä. Karvaiset jalat. Joo, hei, pitäkää te hauskaa. Minä tästä... hauskaa, lähde. Hei, sulla on siellä lappu sitten, mitä haket mulle. Mitä hakea sulle? Kahvia ja kaakaota kuule. Kyllä, kahvia ja kaakaa, sillä pelitetään tämä loppuaamuyö. Yksi eroavaisuus kuvien välillä sun täytyy löytää. Minulla töyhöttää tämä otsis, kuulkaas, tai tämä tässä niin kova vauhti, että lakkaa pitäisi käyttää. Ostat lakkaa vaikka koko 700 €. Siinä ei parane sitten uunia laittaa päälle, ettei posada lakkapurkit ja koko kämppä. Etsi yksi eroavaisuus kuvien välillä. Sinä pystyt sen selvittämään aivan varmasti. Kyllä. Yksi eroavaisuus. Molemmat kuvat ovat samanlaisia, mutta siellä on yksi eroavaisuus. Katso ne yksityiskohdat todella tarkasti. Ole tarkka. Kaikki värit ja kaikki. 700 € on potissa. Selvitä se eroavaisuus sieltä ja heti kun sen löydät, soita ruudussa näkyvän numeron 070931110. Meillä tulee meidän vahtava juontaja Kiki tänne nyt juontamaan ja minä saan sitten tämän homman lopetettua. Hei anteeksi, mä en yhtään huomannut sun kahvimaitokaakaa, tai siis huomasin, kun sinä sanoit, mutta minä unohdin. Ei mitään kuuluvaa, minä sain jo kahvini. Saa sinä tänne pelille loppu. Minä en saa loppua. Mikäs peli meillä täällä on? Tämä sama pelihän tässä, niin kuin aina 700 € on potissa. Saa sinä tälle loppua. Minä olen Marianne ja me näemme huomenna taas. Moi moi! Joo, me ollaan Mariannen kanssa täällä 5 päivää putkeen yhdessä. Niin, no Marianne on 6, mutta mä oon vielä 5, mut yhdessä. Mä en puhu mistään muusta kuin meistä yhdessä. Moikka kaikille. Mä oon tosiaan Kiki, mä oon täällä juontamassa Mariannen kanssa. Mä vedän tän sitten teille loppuun tän meidän lähetyksen, eli menee ihan hirveän kauan, että lähetysaikaa enää oo. Eli yksi eroavaisuus tästä tehtävästä. Okei. Elikkä siis koittakaapas nyt tuolta löytää meille yksi eroavaisuus tästä kuvasta. Ihan sama mikä se on, kun se vaan on siellä. Ei, no niin. Sä oot oikeesti hullu. Tää on mun ohjaaja täällä, niin kuin näette. Meillä on ihan hauska. Tää oikeastaan mun ohjaajalla on todella hauska. Sä oot sekopää. Mutta tää on meidän ohjaajan halu, mitä täällä tapahtuu, joten tapahtukoon, mitä hän sitten ikinä haluakaan. Please. Oi. Joo, jätetään tää tällä tavalla. Mä voin täältä vähän... Mun ei ikinä tarvi kyyrissä, mä oon niin pieni. Tässä ois mun... Hakos. No niin. Oikeesti uskomatonta. Kiitos. Kiitos. Savash.
Okei, eli tosissaan nyt kun tää meidän show on täältä ohi, niin lähde mukaan tähän peliin soittamalla tuohon meidän ruudussa näkyvään numeroon 07009 310. It's the pink one! Puhun täällä englantia ihan ajankuluksi. Siis 700 € te voitte ostaa pinkin hupparinkin. Miettikääpä sitä, se on aikamoinen kuule. Voitte ostaa sellaisen sieltä itsellenne tai ihan mitä vaan, mutta eka teidän täytyy kyllä juurikin se täydellisyyttä